Huomenta kaikki, kello 6. Pikku lauantai, keskiviikko, pistetään tosta noin jo päälle. Joo, siellä tulee rantalentopallo, onks tää nyt finaali jo vai mikähän tää on? Tiukkaa peliä, hyviä perseitä. Kiinteitä perseitä on siellä. Mitä se kello on? 6:30. Pitäisköhän lähteä aamu pyöräilylle. Aamulenkille. Aamulenkki kutsuu. Aamukahvit laitamme tänne. Heräillään kunnolla. Aamukahvit. Purkkikin on taas tyhjä. On tuolla vielä pakettikahvia. Ja siitä aamuvitamiinijuomaa otamme. Aamupaskat tuli sinne. Aamupaskat. Joo. Milläs lähtis aamulenkille? Millä ohjelmalla? Tääkö tässä olisi jotain vikaa, saatana? Vittu, kun ei sen ollaakaan. Anna taas välivirrat pois kokonaan. Katsotaan, mitä tapahtuu. Miksei tässä on vaihdettu tuota kolmosta? Se heittää heti ajalle tän. Ei, kun painelin väärää nappulaa. Tostahan se vaihtaa näitä tasoja. Pistetään tuo kolmonen, se on aika mukava. Se laitetaan. No niin, nyt on ohjelma. Joo, mennään täällä hiljaa. Toi kierrosnopeus pitäisi olla. Pitää suunnilleen yli 60. Nyt vastus kasvaa taas. Ai, ai, ai. Joo. Tämä on hyvä ohjelma, tämä sportti. Kolmosella mennään. Joo, hissukseen. Näin. Vähän siltä näyttää, että Brasilia voittaa joo finaalin. Rantalenttiksessä naisten. Ekan erän se jo johtaa 1-0. Vähän siltä näyttää, että nyt Brasilia hurmos päällä. Täällä mennään. Edelleen. Ainakin 11 kilometriä vedetään, että siinä on matka 953. Tällaista vauhtia yritetty pitää. Joo. Eihän tää vielä mikään finaalipeli ollut, ne menee nyt vasta finaaliin, Brasilia joo. Näin. Jaha, eiköhän tää rupe riittää. Pikkulauantaa mun pikku pyöräily. Joo. Ton verran tänään poletti aamusta. 13 kilometriä se näyttäis. Loppukiri. Ai ai. Joo, nyt saa riittää. Ai ai. Ai ai. Nyt kahvit tulille. Siinä on kello. Kosteeta merkkää. Joo, pistetään kahvit tuota tippumaan. Sitten mennään suihkuun.
suihkuun. Mitäs tänään muuta ohjelmassa? Tänään on lähtevä käymään kaupassa. Kaupassa lähtevä käymään. Ja pian jäte asemalla vissiin. Katsotaan, saa mun sokerit tosta. Aamu sokerit. Sais täältä näitä liuskoja. Tuli taas illalla syötyä vähän turhan paljon. Voi olla ylhäälläkin nyt aamusta. No ei oo ylhäällä. Tai sit toi pyöräily vaikutti noin paljon. Ihan hyvät arvot. Sehän on taas tehtävä aamuleipä melkein. Joo, tällaista. Siinä on vitamiinijuomaa ja pistetään noikin päälle vielä. Joo. 53. Ei oo perkele naiskeja, että sitä ainakaan tulostaso riitä mihkään. Cheers. Ei varmaan onnistunut mikään. Aiko hyvä. Vitamiini. Pore. Joo, nyt Lassu lähtee suihkuun ja sitten aamukahvi ja liapuska ja 9 pintaa liikenteeseen. Näihin kuviin. Hyvää aamupäivää kaikille.